Suomen Television uutisia. Pääministeri Kalevi Sorsan mielestä palkansaajien olisi hyväksyttävä reaaliansio vettä jo parin päivän kuluttua. Miljoonaa ihmistä palveleva tunneli on nyt otettu koekäyttöön. Hyvää iltaa. Pääministeri Kalevi Sorsa sanoo hallituksen pyrkivän alle 6% inflaatioon ensi vuonna. 3 vuotta kestänyt Etykin seurantakokous Madridissa mallin mukaan rakennettuja uusia taloja. Hyvää iltaa. Euroopan turvallisuuskokouksen seurantakokouksessa Madridissa on menossa loppuasiakirjan viimeinen hionta. Suomen, Ruotsin ja Kreikan pääministerit vetoavat suurvaltoihin. Euroopan ydinaseuutusjärjestön edustaja torjuu Etelä-Afrikan aloitteen siirtää Namibian hallinto väliaikaisesti länsimaille. Hyvää iltaa. Pääministeri Kalevi Sorsa, Ruotsin pääministeri Olof Palme ja Kreikan pääministeri Andreas Papandreou ovat esittäneet yhteisen huolensa Euroopan tilasta. Yhdysvaltain ja Neuvostoliiton ulkoministerit ovat saapuneet Geneveen. Huomenna alkavat taidenäyttelyt. Porissa esitellään Akseli Gallen-Gallelan Kalevala-teoksia. Hyvää iltaa. Ulkoministerit Andrei Gromyko ja George Shultz ovat saapuneet Geneveen aloittaakseen huomenna 2-päiväiset aseiden riisuntaa koskevat keskustelunsa. Talouskomission kokouksessa Leningradissa on keskusteltu Suomen mahdollisuuksista osallistua suuriin tilanteesta ulkomaisia kilpailijoitaan paremmin. Hyvää iltaa. Suomi on pääsemässä mukaan suuriin kaivosten ja malmirikastamojen rakennushankkeisiin Kuolan Niemimaalle Neuvostoliittoon. Tuloneuvottelut eivät edistyneet tänäänkään, vaikka STK jätti ennennäkemättömän vilpillisiksi, samalla kun parlamentti valmistautuu julistamaan Markosin voittajaksi. Hyvää iltaa. Työnantajain keskusliitto STK tarjoaa SAK:lle tänä vuonna 23 pennin korotusta tuntipalkkoihin ja 0,4% järjestelyvaraa. YK:n pääsihteeri on ilmoittanut, että Iranin on kaksinkertaistunut 10 vuodessa. Metsäntutkimuslaitos pitää yhtenä syynä Kemiran vesiliukoista fosforilannoitetta. Hyvää iltaa. Iran ja Irak ovat päässeet siis keskenään sopimukseen tulitauosta maiden välillä jo 8 vuotta jatkuneessa sodassa. Tulitaukoa valvomaan lähetetään YK:n tarkkailijoita. Presidentin vaalitapaa ryhdytään muuttamaan asiasta taneet vakavien työtapaturmien ja ammattitautien määrän uuteen nousuun. Hyvää iltaa. Presidentin vaalitapaa muutetaan. Pääministeri Harri Holkeri kertoi asiasta iltapäivällä radion kyselytunnilla. Lievää kärsimystä
Hallitus on tuonut budjettinsa ja verouudistuksensa eduskunnalle. Taminen on saatu päätökseen. Nopean kehityksen vuoksi osa siitä uhkaa vanhentua heti alkuunsa. Hyvää iltaa. Hallitus on esitellyt ensi vuoden budjettiesityksensä eduskunnalle. Valtiovarainministeri Erkki Liikanen näki vakauttamisessa, verouudistuksessa ja budjetissa pelkästään hyvää. Liettuan pääministeri Kazimierz Prunskiene yrittää saada EU:n jäsenmaiden tukien johtajaksi parhaillaan Gdanskissa meneillään olevassa kokouksessa. Hyvää iltaa. Euroopan yhteisö EU arvostelee Moskovan Liettuan vastaisia saartotoimia. Samalla ulkoministerien kannanotossa vaadittiin kuitenkin molemmilta osapuolilta malttia kriisitilanteen ratkaisemiseksi. Yhdysvaltoihin yrittäneen neuvostoliittolaisen konekaapajan matkapäämässä. Hallituksen mukana äänesti 5 keskustan kansanedustajaa. Hyvää iltaa. Helsinki-Vantaan lentoasemalle koneen kaapannut nuori neuvostoliittolainen mies on poliisikuulusteluissa kertonut toimineensa yksin. Hän on pyytänyt turvapaikkaa Suomesta. Hyvää iltaa. Myös Yhdysvaltain ja Neuvostoliiton ulkoministerit saattavat osallistua suurvaltajohtajien tapaamiseen Helsingissä ensi sunnuntaina. Hyvää iltaa. Ensimmäiset avustuslennot nälkää näkeville somaleille on saatu perille. Lukuisten viivästysten jälkeen 3 yhdysvaltalaista avustuskonetta kuljetti ruoka-apua Kenian ja Somalian rajalla oleville pakolaisleireille. Hyvää iltaa. 16 ihmistä on kuollut lentokoneen maahansyöksyssä Smålandissa Etelä-Ruotsissa. Iltaa. Norjalainen matkustajakone on syöksynyt mereen Tanskan pohjoispuolella. Koneessa oli 55 ihmistä eikä kenenkään heistä uskota selvinneen hengissä. Hyvää myöhäisiltaa. Läntinen sotilasliitto NATO yrittää päästä Brysselin huippukokouksessaan yksimielisyyteen lyhyen matkan ydinohjusten uusimisesta. Hyvää päivää. Tässä ylimääräinen TV-uutislähetys. Suomi hakee Euroopan yhteisöjen jäsenyyttä. Hallitus sai luottamuslauseen eduskunnan EU-äänestyksissä ja presidentti päätti jäsenhakemuksesta. Suomalaisia pankkeja tuetaan miljardiohjelmalla. Peruskorkolainojen korot nousevat. Suomi on siis päättänyt hakea EU:n jäsenyyttä. Asia varmistui lopullisesti aamupäivällä eduskunnassa, jossa Ahon hallitus sai EU:tä koskevan luottamuslauseen ja luvan jättää hakemuksen Brysseliin. Hyvää myöhäisiltaa. Neuvostoliiton parlamentti on päättänyt toistaiseksi kieltää kommunistisen puolueen toiminnan koko maan. Hyvää päivää. Israel ei ole ainakaan toistaiseksi vastannut Irakin ohjusiskuun. Ja iltaa vielä uutistoimituksesta. Teollisuuden suhdanneodotukset ovat parantuneet. Pääministeri Esko Aho valoi kansalaisiin toivoa taloudellisiin. Paras suomalainen oli 8. Hyvää iltaa. Ja työttömyydestä myös tämän ensimmäisen uutistuntimme A-studiossa.
Ruotsin hallitus sai luottamuslauseen autokohtaista pysäköinnin maksulaitetta. Hyvää iltaa. Ruotsi välttyy ennenaikaisilta vaaleilta. Pääministeri Carl Bildtin vähemmistöhallitus sai valtiopäivillä luottamuslauseen äänin 172. Toista sataa ihmistä on loukkaantunut Moskovassa kommunistiedetty hillityn riehakkaasti tällä kertaa kauniissa kevätsäässä. Hyvää iltaa. Kommunistien ja kansallismielisten vapumielenosoitus muuttui Moskovassa väkivaltaiseksi, kun raivostuneet ihmiset yrittivät murtautua poliisien esteiden läpi Punaiselle torille. Hyvää alkuiltaa TV-uutisista. New Yorkin World Trade Centerissä eilen tapahtuneen räjähdyksen arvellaan johtuneen autopommista. 5 ihmistä kuoli ja ainakin 700 loukkaantui maanalaisessa pysäköintitilassa tapahtuneessa räjähdyksessä. Autolautta Estonian nopea uppoaminen syysmyrskyssä on vaatinut yli keulaporteista sisään syöksyneitä vesimassoja. Turmaa ryhtyy tutkimaan 3 maan yhteinen lautakunta. Tässä TV-uutiset. Yli 800 ihmistä siis menehtyi, kun autolautta Estonia kaatui ja upposi viime yönä myrskyssä Saaristomerellä. Rahoittajapankit ovat hakeneet osuuskunta Ekan velkasaneerausta. Ensi viikolla saako pappi kertoa Suomen ulkopolitiikkaa koskevia ennustuksia? Tuomiokapituli saa käsiteltäväkseen ensi viikolla varsin poikkeuksellisen asian. Murlan kirkkoherra on nimittäin kertonut saaneensa rukouksessa ilmoituksen, että venäläiset sotilaat miehittävät Suomen ensi talvena. TV-uutisista vielä hyvää iltaa. Hallitus valmistelee lakia, jolla pyritään parantamaan vakuutusyhtiö Apollon asiakkaiden asemaa. Hyvää iltaa. Jeltsin vakuuttaa kannattajilleen, että sota Tsetsen kulkee pian Helsingin keskustassa. Venäjän presidentti Boris Jeltsin sanoo Tsetsenian sodan loppuneen, vaikka tiedot alueelta kertovat muuta. Jeltsin puhui Moskovassa vaalikampanjansa avauksessa. Tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. Hoitoalan lakon alkaminen näyttää lähes varmalta. Oopperan baletti 50 tanssijan voimin ensivierailulla Suomessa. Ylihuomenna uhkaavan hoitoalan lakon alkaminen näyttää siis lähes varmalta. Valtakunnan sovittelijan mukaan on mahdollista, ettei hänen kannata edes tehdä sovintoesitystä. TV-uutisista hyvää joulupäivän iltaa. Kova pakkanen on sävyttänyt joulunviettoa koko Suomessa. Ja tässä vielä TV-uutiset, hyvää iltaa. Venäjän presidentti Boris Jeltsin on uhannut vaihtaa hallituksen, ellei se pysty takaamaan kansan yhteiskunnallisia ja taloudellisia oikeuksia. TV-uutiset, hyvää iltaa. Valtiovarainministeri Sauli Niinistö paheksuu. Atlantan kisat päättyivät komeasti, mutta olympiakomitea antoi järjestäjille vain happamat kiitokset. Valtiovarainministeri Sauli Niinistö ei lupaa suoraan uusia veronalennuksia. Niinistö sanoo, että verohelpotuksia voidaan puhua vakavasti vasta, kun tiedetään, miten alennukset katetaan. Hyvää iltaa. Terrori-isku Saudi-Arabiassa tappoi kymmeniä ja haavanit pääsevät ensi kertaa Suomessa idolistaan kertovaan näyttelyyn. Voimakas autopommi on surmannut ainakin 19 amerikkalaissotilasta Saudi-Arabiassa. Räjähdys repi myöhään eilen illalla hajalle monikerroksisen asuinrakennuksen amerikkalaisten käyttämässä.
Duuma on tyrmännyt toistamiseen Tsernomyrdinin nimi. Voittojen povataan kasvavan merkittävästi lähivuosina. Hyvää uutiset, hyvää iltaa. Venäjällä parlamentin alahuone Duuma on jo toisen kerran tyrmännyt Viktor Tsernomyrdinin nimityksen pääministeriksi. Harvinaisen kova myrsky on surmannut ainakin 4 ihmistä. Maailmanmestaruuskisat alkoivat Suomessa. Hyvää iltaa. Britanniassa ja Irlannissa on riehunut kova myrsky. Siinä on kuollut ainakin 4 ihmistä. Eduskunta aloitti Stora Enso-fuusion käsittelyn. Voinnille on nyt tutkittu. Alkuillan uutiset, hyvää iltaa. Kauppa- ja teollisuusministeri Antti Kalliomäki ja keskustan puheenjohtaja Esko Aho ovat ottaneet kovasanaisesti yhteen eduskunnassa. TV-uutiset, hyvää iltaa. Joukkopako Tšetšeniasta ajaa naapuritasavallat vaikeuksiin. Euroopan työttömien edustajat ovat huolissaan sosiaaliturvan heikkenemisestä. Venäjä on myöntänyt ensi kertaa, että iskuissa Tšetšeniaan ja Dagestaniin on kuollut myös siviilejä. Hyvää iltaa. Kansanedustaja Rainer Erlundia vastaan nostettu syyte lapsi aloitti norjalaisia Digigan. Raaseporin käräjäoikeus on tuominut kansanedustaja Rainer Erlundin sakkoihin kotirauhan häiritsemisestä. Käräjäoikeus hylkäsi syytteen lapsen seksuaalisen hyväksikäytön yrityksestä. Koska Erlundia ei tuomittu vankeusrangaistukseen, hän voi jatkaa eduskuntatyötään normaalisti. Turkin maanjäristyksen raunioista löytyy yhä eloinen poliisiauto. Hyvää iltaa. Turkin perjantaisen maanjäristyksen jäljiltä on löydetty jo lähes 400 kuolonuhria. Loukkaantuneita on 3000. TV-uutisista, hyvää iltaa. Suomen naiset hiihtivät yllättävän kaksoisvoiton, sprinttihiihdon MM-kisa. Toimittajamme raportti Kambodžasta, missä 70-luvun hirmuhallinnon johtajien oikeudenkäynti herättää ristiriitaisia tunteita. Suomen naiset hiihtivät kultaa ja hopeaa Lahden MM-kisojen sprinttikisassa. TV-uutiset, hyvää iltaa. Elinkeinoelämän valtuuskunnan johtaja arvostelee jyrkämmällään roskien polttoa koskevista uusista säännöistä. Ilmoitusta palokunnalle ei enää tarvita. Elinkeinoelämän valtuuskunnan Evan johtaja Risto E.J. Penttilä arvostelee kovin sanoin presidentti Tarja Halosen toimintaa ulkopolitiikan johdossa. Penttilän mielestä Halosen maailmanparannusinto häiritsee jo Suomen etua. TV-uutisista hyvää iltaa. Ennakkoäänestyksen tulos lupaa jännittäjäksi povattu perussuomalaisten Timo Soini jäi ennakkoäänissä Heidi Hautalan kanssa 2,5%. Ennakkoäänestyksen tulos oli siis äärimmäisen täpärä. Sen perusteella on mahdollista, että vaali ratkeaisi jo ensimmäisellä kierroksella Tarja Halosen hyväksi, mutta yhtä mahdollista on, että vaaleissa joudutaan järjestämään toinen kierros. TV-uutisista hyvää lauantai-iltaa. Myrskytuhot aiheuttavat jälleen sähkökunnit vastustavat edelleen perustuslakiehdotusta. Eilisen ukkosmyräkän aiheuttamat sähköviat on saatu suurimmaksi osaksi korjattua. Sähköt olivat poikki illan ja yön aikana yli 40 000 kotitaloudelta.
uutisista. Hyvää iltaa. Afganistan pyysi Suomelta ravintoloiden kilpailuvaltteja. Afganistan on pyytänyt materiaaliapua Suomelta. Apua pyydetään armeijalle, poliisille ja rajajoukoille. Pyyntö esitettiin puolustusministeri Jyri Häkämiehelle, joka tapasi päivällä Afganistanin presidentin Hamid Karzain. TV-uutisista hyvää iltaa. Israel on jatkanut iskuja Libanonin alueelle ja vahvistanut joukkojaan rajan pinnassa. Illalla Israel ilmoitti jo ajaneensa Hizbollahin joukot yhdestä Etelä-Libanonin kaupungista. Uutisista hyvää iltaa. Suomen mahdollisen NATO-hakemuksen oikeudellinen pohja on kyseenalaistettu. 2 arvostettua valtiosääntöoppinutta epäilee, että voimassa oleva valtiosopimus Venäjän kanssa olisi ristiriidassa NATO-jäsenyyden kanssa. Valtiovarainministeriö ennustaa talouteen parempia aikoja. Työttömyys laskee silti vain hitaasti. Irakissa maan omat kansalaiset ovat joutuneet pommi-iskujen kohteeksi. Koulut saavat uudet yhtenäiset ohjeet oppilaiden arviointiin. Hyvää iltaa. Talouskasvu on vahvistunut syksyn aikana. Kasvu on vielä yksityisen kulutuksen varassa, mutta ensi vuonna myös investointien odotetaan lisääntyvän. Yhdysvallat ja Israel riitelevät suhtautumisesta arabimaihin terrorismin torjunnassa. Suomi päätti sallia Yhdysvalloille humanitaariset ylilennot. Perinteiset röntgenkuvat korvataan digitaalisilla kuvilla, samalla hoitotyö helpottuu. Tässä vielä uutiset, hyvää iltaa. Israel ja Yhdysvallat ovat joutuneet sanaharkkaan Yhdysvaltain pyrkimyksestä saada arabimaita terrorismin vastaiseen rintamaan. Tässä Uutistudio. Hyvää myöhäisiltaa. Floridassa odotetaan presidentinvaalien äänten uudelleenlaskennan valmistumista. Tässä TV-uutiset hyvää päivää. Yhdysvaltain presidentti George Bush aikoo vaatia YK:ssa muilta mailta toimia Irakin riisumiseksi aseista. Näin kertoo Washington Post-sanomalehti. Uutistudiolta hyvää alkuiltaa. Maailman suurin matkapuhelinvalmistaja Nokia myi viime vuonna kännyköitä enemmän kuin koskaan ennen. Yhtiön liike... Hyvää aamupäivää uutisista. Yhdysvaltain ja EU:n ilmastoneuvottelut Helsingissä saavat kiitosta ympäristöjärjestöltä. Uutisista hyvää päivää. Junaliikenne Tampereen ja Jyväskylän välillä sujuu jälleen. Hyvää lauantai-aamua uutisista. Euroopan unionin hallitusten väliset perustuslakineuvottelut alkavat Roomassa 2 tunnin kuluttua. Oulun menoliikenne on sujunut rauhallisesti. Vankiloiden tilanahtautta yritetään helpottaa päästämällä vankeja valvottuun vapauteen. Jouluaatto lähestyy, joulupukki on lähtenyt matkaan. Hyvää iltaa vielä uutisista. Hyvää huomenta TV-uutisista. Pahoittelemme kello 8 uutisten jäämistä pois teknisen vian vuoksi. Ulkopoliittisen instituutin johtaja Raimo Väyrynen kaipaa päähallituspuolueiden johtajilta nykyistä selvempiä ulkopoliittisia linjauksia. Hyvää huomenta. Paperi- ja sellutehtaat seisovat koko Suomessa. Tilanne keski-aasialaisessa Uzbekistanissa jatkuu kireänä.
Tsekki on voittanut jääkiekon MM-kultaa, asiasta lisää urheiluosuudessa. Sää on suuressa osassa maata sateinen. 4 ihmistä on loukkaantunut valtatie 8 sattuneessa liikenneonnettomuudessa Luvialla. Hyvää huomenta uutisista. Yhdysvalloissa jännitetään presidentinvaalien tulosta. Äänestysinto Yhdysvalloissa nousi poikkeuksellisen korkeaksi. Myös talouselämä on odottanut vaalitulosta mielenkiinnolla. Kaunis ja aurinkoinen syyssää jatkuu lähes koko maassa. Yhdysvalloissa lasketaan paraikaa presidentinvaalien ääniä. Vaalien voittaja ei ole vielä ratkennut. Hyvää aamupäivää. Turkin eilisiltainen junaonnettomuus vaati 36 ihmisen hengen. Ja nyt uutisia kulttuurin maailmasta. Tunnettu taidevaikuttaja Markku Valkonen aloitti tänään maanantaina työnsä Espoon taidemuseon uutena johtajana. Espooseen hän siirtyi Retretin taidekeskuksen johtajan paikalta. TV-uutisista hyvää iltaa. Maailmanlaajuisen talouskriisin taltuttamiseen etsitään yhteistä linjaa Washingtonin huippukokouksessa. Ympäristöministeri haluaisi leikata voittoja, joita energiayhtiöt saavat päästöjen rajoittamisesta. Talouden rattaiden hidastuminen näkyy jo työttömyyskassoilla. Harri Olli palaa mäkihyppymaajoukkueeseen. Sateet ovat nostaneet jokia tulvimaan. Washingtonissa jatkuu maailman johtavien teollisuusmaiden ja kehittyvien maiden taloushuippukokous. Valtiot ovat koolla pohtimassa keinoja, joilla maailmanlaajuinen talouskriisi talttuisi ja joilla samanlaiset kriisit tulevaisuudessa estettäisiin. Tässä TV-uutiset. Päivä on ollut synkkä. 11 ihmistä kuoli ja 3 loukkaantui ampujan hyökättyä oppilaitokseen Kauhajoella. Poliisin toiminta ihmetyttää. Nettiuhkauksia tehnyttä ampujaa kuulusteltiin vasta eilen. Hyökkäjän motiiveista ei ole tietoa, ennakkoviestejä tutkitaan. Koulujen turvallisuutta pohtivan Jokela-työryhmän työ on edelleen pahasti kesken. Murhenäytelmä järkytti ihmisiä Kauhajoella ja koko maassa. Kauhajoella Etelä-Pohjanmaalla on sattunut vakava ampumavälikohtaus. 11 ihmistä on kuollut ja 3 haavoittunut. Palvelualojen oppilaitokseen tunkeutui aamupäivällä miesoppilas, joka surmasi käsiaseella 10 henkilöä ja ampui lopulta itseään. Uutisista hyvää iltaa. Yhdysvalloissa viranomaiset ovat ainakin hetkeksi palauttaneet luottamuksen maan suurimpiin asuntoluotottajiin. TV-uutisista hyvää päivää. Barack Obamasta tulee Yhdysvaltain 44. presidentti. Hän löi vastustajansa John McCainin ylivoimaisesti eilisissä vaaleissa. Uutisista hyvää huomenta. Demokraattien Barack Obama on voittamassa Yhdysvaltain presidentinvaalit. Äänestys on juuri päättynyt. 130 miljoonan amerikkalaisen arvellaan äänestäneen. Tärkeimmäksi teemaksi vaaleissa nousi talous. Barack Obama on noussut politiikan huipulle vauhdilla. Arvostelijat pitävät hänen heikkoutenaan kokemattomuutta. Sää on vaihtelevaa, idässä tulee lumikuuroja ja lännessä on aurinkoista. Demokraattien Barack Obama on siis voittamassa Yhdysvaltain presidentinvaalit.
Äänestys on juuri päättynyt länsirannikon osavaltioissa ja äänten laskenta on vielä kesken. Uutiset minuutissa. Kreikan paheneva talouskriisi heijastuu suoraan myös Suomeen. Uutisista hyvää iltaa. Liikenneviraston pääjohtaja eroaa tehtävästään. Ministeri ei enää luota pääjohtajaan. Suomalaiset haluaisivat tiukentaa alkoholipolitiikkaa. Venäjällä valtapuolue Yhtenäinen Venäjä menestyi paikallisvaaleissa. Taloustieteen Nobel meni jälleen Yhdysvaltoihin. Ruotsin kuningatar Silvia vieraili Espoossa. Eduskunta haluaa selvityksen Liikenneviraston pääjohtajan Juhani Tervalan erosta. Liikenneministeri Merja Kyllönen ilmoitti aamulla, että Tervala jättää tehtävänsä. Kyllönen sanoo, että Tervala on menettänyt ministerin luottamuksen. Yle Uutiset, hyvää iltaa. Kiinan ja Filippiinien välit kiristyvät Etelä-Kiinan merellä. Yhdysvaltain puolustussopimus vanhan siirtomaansa Filippiinien kanssa saattaa vetää maan mukaan selkkaukseen. Asiantuntija arvostelee Suomen energiapolitiikkaa raskaan teollisuuden sanelemaksi. Monissa muissa maissa kansalaisten on mahdollista tuottaa itse sähköverkkoon energiaa, joka on kerätty. Hyvää alkuiltaa uutisista. Paine hallitusta kohtaan kasvaa uuden risteilijälaivatilauksen saamiseksi Suomeen. Yle Uutisista hyvää torstai-iltaa. Venäjä pitää Yhdysvaltain asettamia uusia talousrajoituksia on tukalan helteistä maan etelä- ja keskiosassa. Yhdysvaltain eilen ilmoittamat pakotteet Venäjälle ovat laskeneet ruplan arvoa ja venäläisyritysten pörssikursseja. Suhoit Suomen taivaalla ja rauhan Nobel. Uutisista hyvää iltaa. Venäläisten hävittäjien epäillään loukanneen Suomen ilmatilaa polttaista, jopa aurinkoista, mutta tuuli puhaltaa kylmästi. Venäjän sotilaskoneiden eiliset ilmatilan loukkaukset ovat nostattaneet runsaasti arveluja tapausten tahallisuudesta tai ainakin sopivasta ajoituksesta. Suomessa on yhä enemmän ihmisiä, jotka eivät tule toimeen. Syyllistynyt muodostelmaluisteluvalmentaja on hyllytetty seurastaan. Hyvää iltaa uutisista. Palkkaköyhyys yleistyy Suomessa. Se tarkoittaa, että työntekijä ei tule toimeen palkallaan, vaan tarvitsee lisäksi sosiaaliturvaa. Köyhyyttä lisää varsinkin osa-aikatöiden lisääntyminen palvelualoilla. Suuntaus on sama muuallakin Euroopassa, esimerkiksi Saksassa, Ranskassa ja Hollannissa. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö ja pääministeri Sanna ja The Rasmus kisaa illalla paikasta lauantain finaaliin. Uutisista hyvää iltaa. Presidentti Sauli Niinistö ja pääministeri Sanna Marin kannattavat Suomen sotilaallista liittoutumista. Korkein poliittinen johto toivoo yhteisessä kannanotossa, että askeleet puolustusliitto NATOon liittymiseksi otetaan lähipäivinä ripeästi.
Suomi on valinnut ilmavoimien uudeksi hävittäjäksi. Yhdysvaltain ja keskiosassa tulee tänään ja huomenna lunta sekä jäätäviä sateita ja ajokeli on paikoin erittäin huono. Hyvää alkuiltaa uutisista. Tässä on siis Suomen hävittäjävalinta nykyisten Hornetien korvaajaksi. Kyseessä on yhdysvaltalaisen Lockheed Martin-yhtiön F-35 monitoimihävittäjä. Uutisista hyvää päivää. Saksassa kiristetään turvatoimia eilisen Berliinin joulumarkkinoille tehdyn iskun jälkeen. 12 ihmistä kuoli ja yli 50 loukkaantui, kun hyökkääjä ajoi rekan markkina-alueelle. Tässä uutiset hyvää päivää. Ukrainan joukot on määrätty vetäytymään Severodonetskista Itä-Ukrainasta. Vuoron uutiset, hyvää huomenta. Venäjä tukee yhä näkyvämmin Valko-Venäjää, kun samaan aikaan EU pohtii uusia pakotteita. Päivän uutisia lyhyesti. Etelävenäläisessä Volgogradin kaupungissa on aamulla tehty jälleen Täällä hyläodhaa saht puore päiviä ja puures pahtiin kähtsva kumanjumus saattaka. В эфире новости Юлия. Здравствуйте. Украина сообщает, что за последние сутки российские войска обстреляли более 100 населенных пунктов. Yhdysvalloissa presidentti ja Minnesotan osavaltion johto syyttelevät toisiaan. Minneapolisin eilinen ampumistapaus nostattaa jännitteitä Yhdysvalloissa. Suomessa halutaan parantaa keuhkosyövän diagnostiikkaa ja hoitoa. Tapaamme myös rakastetun ruotsalaislaulajan Siw Malmkvistin. Hänestä on tehty dokumenttielokuva. Viikko alkaa kylmässä talvisäässä. Uutisista hyvää iltaa. Yhdysvalloissa Minnesotan osavaltion johto on vaatinut presidentti Donald Trumpia vetämään liittovaltion agentit Minneapolisista. Tunnelma kaupungissa on järkyttynyt. Mielenosoittajan ampuminen kuoliaaksi järkyttää Minneapolisissa. Eilinen ampumistapaus nostattaa jännitteitä Yhdysvalloissa. Suomessa halutaan parantaa keuhkosyövän diagnostiikkaa ja hoitoa. Viikko alkaa kylmässä talvisäässä. Uutisista hyvää iltaa. Yhdysvalloissa Minneapolisia järkyttää eilinen ampumistapaus. Liittovaltion agentit ampuivat 37-vuotiaan Yhdysvaltain kansalaisen keskellä luvattoman maahanmuuton vastaista operaatiota. Uutisista hyvää päivää. Puolustusministeri Antti Häkkänen uskoo, että Yhdysvallat on yhä sitoutunut NATO. Hyvää huomenta uutisista. Yhdysvaltain presidentti Donald Trumpin mukaan hänen hallintonsa tutkii Minneapolisin viikonloppuista ampumistapausta. Uutisten aika, hyvää iltaa. Yhdysvaltain, Venäjän ja Ukrainan edustajat tapaavat ensimmäistä kertaa yhteisissä neuvotteluissa sodan päättämisestä.
Tämän vahkos läituvafas Iemialmo filmafestivalas kaamakoovat. Rahpantouluhlat ärpevirrolla chatappe muotta teahte. В эфире новости Юлия. Здравствуйте. Россия сейчас наносит удары главным образом по энергетическому сектору, критической инфраструктуре и жилым зданиям, заявил президент Украины Владимир Зеленский в соцсети. Kuopiossa on alkanut laaja Subutex-oikeudenkäynti. Nuorille opetetaan elämänhallintaa elämyksien avulla. Mäntyharjun eläkkeelle jäävä kunnanjohtaja uskoo Itä-Suomen tulevaisuuteen. Hyvää iltaa Itä-Suomen uutisista. Kuopion käräjäoikeudessa on alkanut Itä-Suomen ensimmäinen laaja Subutex-oikeudenkäynti. Tutkinnan mukaan syytetyt toivat ja levittivät Pohjois-Savoon suuria määriä Subutex-tabletteja sekä amfetamiinia. Helsingin seudun yhteistyö on tökkinyt jo kymmeniä vuosia. Vapaaehtoisia vierailijoita kaivataan Uudenmaan vankiloihin. Haikon maisemat innoittivat mestarimaalari Albert Edelfelttiä. Uudenmaan uutisista hyvää iltaa. Kuntaministeri Hannes Manninen lieventää puheitaan pääkaupunkiseudun kuntien pakottamisesta yhteistyöhön. Langaton laajakaista hidastelee Helsingissä. Osa viljasadosta on pilalla Uudellamaalla. Svartholman merilinnoitus on nyt kunnostettu. Uudenmaan uutisista hyvää iltaa. Helsingin kantakaupungissa on suuria eroja langattoman laajakaistayhteyden nopeuksissa. Teleoperaattorien kuuluvuusaluekarttojen mukaan pääkaupungissa langattoman yhteyden pitäisi toimia moitteettomasti markkinoiduilla maksiminopeuksilla. Uudenmaan uutisista hyvää iltaa. Espoon kauppakeskusten turvallisuutta halutaan parantaa. Yllypuron ala-asteen oppilaat lähtivät busseilla pakoon hometta. Luontoarvot ja nopea kaavoitus ovat vastakkain Östersundomissa. Espoo aikoo panostaa isojen kauppakeskustensa turvallisuuteen. Kaupunki kehittää yhteistyössä yritysten, poliisin, pelastuslaitoksen ja Helsingin seudun kauppakamarin kanssa kauppakeskusten turvallisuusmallin. Yle Uutiset Uudeltamaalta, hyvää alkuiltaa. Graduja työstetään nyt kovalla paniikilla Helsingin yliopistossa. Opinnäytetyö on saatava maaliin ennen kuin vanhan koulutusohjelman mukaiset opintosuoritukset vanhenevat ensi kesänä. Valtioneuvoston linnan käytävällä asteli tänään tavallista nuorempaa väkeä, kun yli 100 lasta ja nuorta vieraili linnassa lapsen oikeuksien päivän kunniaksi. Vesivahingon viivästyttämä majakka on vihdoin valmistunut Kalasatamaan. Käymme lähetyksen lopussa katsomassa, millaiset näkymät pilvenpiirtäjästä avautuu. Aloitetaan siis korkeakouluista, joiden rahoitus on muuttumassa lähivuosina. Monessa yliopistossa se on tarkoittanut toimintojen sopeuttamista, mutta Helsingin yliopistossa on tehty myös iso koulutusohjelmauudistus, jollaista ei ole muualla nähty. Hyvää iltaa nyt Yle Uutiset Lapista. Kevitsan kaivos nostaa tuotantoaan 150 miljoonan investoinneilla. Tornion Outokummun sulaton ympäristövaikutusten arviointi on käynnistynyt. Investointipäätös tehdään myöhemmin. Kevitsan kaivos nostaa tuotantoa lähes 4/4 sekä nykyaikaistaa kuljetuskalustoa kaivoksella. Uudet investoinnit maksavat Bolidenille noin 150 miljoonaa euroa.
Nyt Yle Uutiset Pohjanmaalta. Hyvää iltaa. Kotona asuvat yksinäiset vanhukset työllistävät jo eniten ambulansseja. 70 vuotta täyttävä Juha Mieto aikoo vähentää julkisia esiintymisiä vähitellen. Yhä useampi ensihoidon apua tarvitseva on huonokuntoinen yksin asuva vanhus. Ensihoidon tehtävämäärät kasvavat 5% vuosivauhdilla. Entistä ammattijääkiekkoilijaa Jere Karalahtea vastaan nostettujen huumausainerikossyytteiden käsittely Tässä jonossa näkyy koko Suomen kehitys. Kemin ruokajaon listaan on kertynyt yli 1200 nimeä. Hyvinvointialueille sote-kyytejä välittävän Tervia-logistiikan ongelmat pakottavat pohjoiset hyvinvointialueet kriisikokoukseen. Viittomakieliset uutiset, hyvää iltaa. Pohjois-Irlannin rauhansopimuksen hyväksyminen on otettu iloiten vastaan sekä Pohjois-Irlannissa että Irlannin tasavallassa. Hyvää iltaa viittomakielisistä uutisista. Useat perheet ovat joutuneet etsimään tänään lapselleen tilapäisen hoitopaikan. Akavaan kuuluvat lastentarhanopettajat ja sosiaalityöntekijät ovat päivän lakossa 6 kaupungissa. Viittomakieliset uutiset, hyvää iltaa. Valko-Venäjä ja Venäjä ovat päässeet sopuun alkaneen vuoden kaasutoimituksista. Sopimuksen mukaan Valko-Venäjä maksaa kaasusta 2 kertaa aiempaa enemmän. Jos hintakiistaan ei olisi löytynyt ratkaisua, Venäjän energiayhtiö Gazprom olisi lopettanut kaasutoimitukset Valko-Venäjälle. Yle Uutiset viittomakielellä, hyvää päivää. Yle Uutiset viittomakielellä, hyvää päivää. Ranskan hallitus rauhoittelee kansalaisia eilisiltaisen terrori-iskun jälkeen. Yle Uutiset viittomakielellä, hyvää päivää. SDP:n eduskuntaryhmän puheenjohtajan Tytti Tuppuraisen kerrotaan käyttäytyneen toistuvasti epäasiallisesti avustajiaan ja kansanedustajia kohtaan. Yle Uutiset viittomakielellä, hyvää päivää. EU-komission puheenjohtajan Ursula von der Leyenin mukaan Yhdysvaltojen tulliuhkailut Grönlannin takia ovat virhe. Von der Leyen sanoi Davosissa, että EU aikoo vastata mahdollisiin tulleihin yhtenäisesti. God afton.
Regeringens förslag om att skatteåterbäringarna för årets beskattning skulle utbetalas först i mars 1981 har stött på patrull i riksdagen. Oppositionen, stödd av Folkdemokraternas minoritet, God afton. Bara ett mirakel kan mera hindra läkarstrejken från att bryta ut imorgon middag. Dagens medlingar i konflikten blev resultatlösa. Tiden gick också mest åt till att utreda strejkgränser och verkningar. God afton. Representanthuset i USA har i en preliminär omröstning motsatt sig Och det är dags för TV-nytt. God afton. Beslutet att deportera 9 palestinier från de ockuperade områdena har isolerat Israel också från dess närmaste bundsförvant USA. Dollarn har fortsatt att stiga runt om i världen samtidigt som nya detaljer om västländernas hemliga dollaravtal har läckt ut. Det för årstiden milda vädret kan orsaka isbränna och skada höstsådden. Matti Nykänen vann överlägset backveckans sista deltävling. Israel står alltså allt mer politiskt isolerat efter sitt beslut att deportera 9 palestinier från Gaza och västra Jordanstranden. Också Israels närmaste bundsförvant USA röstade i natt i FNs säkerhetsråd för en resolution som uppmanar Israel att häva förvisningsbeslutet. FFC godkände avtalet. Det blir ingen strejk inom exportindustrin. Regeringen är nöjd med avtalet. Hela Finland vann, säger statsministern. Våldsamma kravaller bröt ut i Köpenhamn efter danskarnas ja till den Europeiska unionen. Vapenvilan i Sarajevo lockar ut invånarna, men kriget är hela tiden närvarande. God afton, det här är TV-nytt onsdag. Strejken inom exportindustrin är alltså avvärjd. Det blev klart för några timmar sedan då FFCs styrelse med rösterna 17-9 godkände den kompromisslösning som hade förhandlats fram. God afton. Finlands regering har bett Sovjetunionen förklara hur de mänskliga rättigheterna tryggas i de baltiska republikerna. Alla de övriga nordiska länderna och EG har bett om liknande förklaringar. God afton. Under riksdagens EG-debatt har det blivit allt klarare att det blir en mycket svår uppgift för regeringen Aho att samlas kring en enhällig EG-ståndpunkt. God afton, det här är TV-nytt torsdag. Regeringen hotar att förhindra en flygledarstrejk genom lagstiftning. Skab-domarna har fallit. 3 tidigare Skab-direktörer döms till skadestånd på sammanlagt 10 miljoner mark. President Boris Jeltsin ställer upp för omval och får kommunisten Sjuganov som svåraste motkandidat. Aldrig förr har vår mest kända konstnär presenterats så här stort. Snöyran fortsätter ännu imorgon men stormen bedarrar. Förhandlingar för att undvika den hotande flygledarstrejken pågår som bäst. Inga framsteg har hittills gjorts i dagens förhandlingar och regeringen skärper tonen mot flygledarna. God afton. Den brittiska exporten av nötkött har kollapsat idag. 11 europeiska länder plus Australien och en del afrikanska länder har förbjudit all brittisk köttimport.
strejken över Kvarken upphör, den lönar sig inte, säger Silja. Många barn fick stanna hemma idag då barnträdgårdslärarna strejkade. Gymnasisterna marscherade ut från skolorna i protest mot studentskrivningsavgifterna. Kontrollräkningen av Florida-rösterna är olidligt spännande. Går knappar in på Bush. God kväll. Silja lägger ner Kvarken-trafiken vid årsskiftet av ekonomiska skäl. Rutten Vasa-Umeå lönar sig inte trots statliga subventioner. Nedläggningen hotar många jobb på båda sidor om Kvarken. God kväll. 1000 amerikanska elitsoldater är på väg till den förra Sovjetrepubliken Uzbekistan. USAs utrikesminister Donald Rumsfeld fick i Uzbekistan bekräftelse på att amerikanerna får använda ett flygfält vid flygningar in i Afghanistan. God kväll, det blir nyhetsdags. Silja lägger ner Kvarken-trafiken vid årsskiftet. Barnträdgårdslärare i flera storstäder strejkade idag i protest mot de låga lönerna. God kväll och välkommen. Här är tisdagens nyhetsrubriker. Reklambranschen har drabbats hårt av finanskrisen. Samtidigt drar Google in allt mer reklampengar från Finland. Jämnt i afghanska presidentvalet enligt första preliminära resultaten. Stort intresse då svenska kungaparet besökte Åbo. Finlands fotbollsdamer inledde EM-turneringen starkt. Nu är det dags att ta nästa steg. Senare i vår sändning ska vi också få träffa veteranpolitikern och läkaren Claes Andersson som är aktuell med en memoarbok. Men först reklambranschens kris. Stor uppståndelse i Slovenien efter påståenden i Yles TV-program att premiärministern har tagit emot muta. God kväll och välkommen till TV-nytt. Enligt premiärministern är beskyllningarna ett försök att smutskasta honom inför parlamentsvalet. Mutmisstankarna kring Patrias försäljning av pansarfordon till Slovenien för 2 år sedan har väckt häftiga reaktioner inom den slovenska regeringen. Yles undersökande program MOT uppgav igår att Patria skulle ha mutat höga slovenska beslutsfattare. Klockan är 7:30 och det är dags för TV-nytt. God kväll. Ukraina dominerar dagen. Insatserna ökar i östra Ukraina. Ukrainas president hotar med en fullskalig antiterroroperation. Ryssland tiger. Finlands regering följer intensivt med händelseförloppet i Ukraina. Och vädret, regn skurar också imorgon men mest uppehåll. Riksdagen har knappast varit så här kärnkraftsvänlig tidigare. Yles enkät visar att kärnkraften har en överväldigande majoritet bakom sig. Slutspurt inför riksdagsvalet i Danmark. Vi har besökt landet som har stramat åt sin migrationspolitik så mycket att den inte längre ens är en valfråga. Svenska veckan har inletts. På biblioteket Ode i Helsingfors kockades det i eftermiddags på svenska. Oktober har varit mildare än normalt och november ser ut att börja i samma tecken. Bland annat det här i måndagens TV-nytt. God kväll och välkommen. Ja, en majoritet av riksdagsledamöterna vill bygga ut kärnkraften i Finland. Det visar en enkät som Yle har gjort bland riksdagsledamöterna.
Idag berättar vi både hur vinterkylan drabbar ukrainarna och hur den stör vindkraften här hemma. Vindmöllornas vingar fryser fast och det orsakar ovanligt högt elpris. USAs centralbank får ny chef. Den nuvarande är på kollisionskurs med president Trump. Ett otydligt löfte om eldupphör i Ukraina har inte hållit. Bombningar har fortsatt i vinterkylan. Här hemma har vi ett kallt men rätt soligt veckoslut framför oss. Här är fredagens nyheter. God kväll. Vinterkylan ställer till det för vindkraftverken och det gör priset på börsel ovanligt högt. Idag har det rört sig kring 40 cent per kilowattimme och vinterns rekord på 44 cent noterades i morse. Klockan är 7:30 och det här är TV-nytt med söndagens nyheter. Viktig gränsövergång mellan Gaza och Egypten öppnar efter att den sista gisslan återbördats till Israel. Satu Rämös TV-aktuella Hildurböcker har sålt över 1 miljon exemplar och en sjätte bok är i görningen. Fortsatt kallt väder men molnigheten gör att det inte är fullt så kallt som det har varit. God söndagskväll. Ja, Israel öppnar nu stegvis gränsen i Rafah mellan Gaza och Egypten. Med undantag för en kort öppning för ett år sedan har den här viktiga gränsövergången varit stängd sedan israeliska styrkor tog kontrollen över den i maj 2024. TV-nytt fredag, god kväll. USAs president Donald Trump nominerar Kevin Warsh till ny chef för landets centralbank Fed. Det är nyhetsdags, god onsdagskväll. Först det senaste om trakasserimisstankarna i riksdagen. Socialdemokraternas gruppordförande Tytti Tuppurainen tillbakavisar de beskyllningar som riktats mot henne i en artikel av nyhetsbyrån STT. Enligt STT:s